Voi että. Tälleen nautitaan kauniista kesäpäivästä. Viime yönä satanut jonkun verran reippaasti, niin toi vakiopaikka ruusupenkki on, saattaa olla märkä, mutta tämä on auringon puolella tässä. Niin. Nyt tehdään iso kuoppa siihen. Niillä on kukoilla ja kanoilla ilmeisesti esteettistä näköharhaa, kun valitsevat tommosen paikan kylpypaikaksi. Siinä on jostain syystä se on jäänyt kuivaksi toi. Siinä on joku kasvi, kasvimätäs, niin se ei näköjään oikein. Tuskinpa se näistä velikullista on kiinni. Että. Daamit siinä vierekkäin on. Mustamaija ja Kinuski. Että se on hyvä homma. Tätä kattois vaikka kuinka paljon. Nyt jos mä kierrän tonne, niin se ne lähtee. Todennäköisesti. No ei heti rupee kotkuttaa. Tässä oli yksi päivä, oli siimahännät ihan kuivilla. Ja se on viime yönä satanut noin paljon, että taisi siimahännät tuolla on. Tai siimahännät niin pelastu. On niitä vaikka kuinka paljon tuolla. Antaa mennä vaan, en minä tätä hätyttele. Että se on. Se ei etes mene likaiseksi toi höyhenpuku, kun ne vaikka ne rypee tuolla multakasoissa. Ai että on taas paikat kauniit. Pelakuukin on ruvennut kukkimaan. Se oli aika ärsyn tuntunut justiin tuossa etelän puolella tuossa kukkapenkissä. Niin mä että ne palaa siihen, mutta on siinä ainakin joku yrittää vääntää kukkaa. Tämmönen kesäpäivä, toinen joulukuuta, toinen kesäkuuta 1924. Halipat suihin.